hätää katsoa palaaks täällä jotain. Täällä on tällainen aika usvanen ja tuolla havaittavissa savua, että mitä sieltä nyt sit löytyy. Onko kunnon pöhinät? Kyllä täällä jotain kummallista tapahtuu. Kauhea on toi... Mitähän täällä nyt oikeasti on tapahtunut? Toivottavasti nyt ei kenenkään koti pala siellä. Noi on aina sellaisia tosi ikäviä juttuja. Mennään katsomaan. Joo, ikävältä näyttää. Ikävältä näyttää. Täytyy mennä katsomaan, että onks tää nyt sit jotenkin... Tästä ei nyt sit pääse. Mennään tänne. Lyödään auto tänne parkkiin. Mennään katsomaan. Joo. Mennäänpä katsomaan, että mikä täällä on nyt tää homman. Jaa, täällä on lyöty nauhat tohon. Kävelläs nyt sit vaikka tästä tänne. Ei nyt pääse ihan tonne lähelle. Tässä on sen verran paljon tätä palokalustoa antaa niitten tehdä töitänsä tässä. Töitä tässä. Pitkään tää on varmaan tässä jo ollut tilanne päällä. Eipä tästä oikein kyllä sitten mitään näe. Se on tuolla. Tää palo, kyllä se siitä näkyy vähäsen. Vähäsen näkyy, mutta ei kunnolla. Toivottavasti ei ole nyt sitten käynyt henkilövahinkoja eikä mitään tämmöisiä. Nyt olisi kova sana, kun olisi se helikopteri. Tai siis helikopterilla kattomaa. Vaarnatie on osoite. Yhtään en tiedä, onko siellä henkilö. Tai siis omakotitalo vai mikä siellä palaa. Siitä ei ole nyt sitten tietoa. Ei oo tietoa, ei. Tästä ei nyt oikein sit selkene. Tästä väliköstä kyllä näkyy, että jotain harmaata siellä näkyy. Tuolla. Niin kuin näette. Nääkin on muuttunut jo LED-valoiksi. Näyttää sekin. Voi voi. Ei nää kivoja juttuja oo. Ei nää kivoja juttuja ole tällaiset. Eihän siellä henkilövahinkoja ole. Ei saa kommentoida varmaan.
No, toivotaan, ettei oo mitään ihmeellisempää täällä. Kyllä tämä varmaan isompi palo kuitenkin on ollut, kun tässä on näin paljon tätä rekvisiittaa, mutta toivottavasti tosiaan ei mitään vakavempaa.